Millaisia ajatusvirheitä sinulla on? Ajattelet varmaan olevasi mielipiteissäsi ja uskomuksissasi looginen ihminen ja muodostavasi ne sellaisten päättelyketjujen johtopäätöksistä, jotka ovat mielestäsi järkeenkäypiä. Jos et ajattele näin juuri nyt, ei liene kahta kysymystä siitä, ettetkö joskus olisi uskonut olevasi järkevä, esimerkiksi arvottaessasi moraalisia valintojasi. Asiat saattavat näyttäytyä sinulle hyvinä tai pahoina, ja saatat nähdä, että hyvien asioiden tekeminen on itsessään järkevää. On kuitenkin jo pitkään tiedetty, etteivät ihmiset tosiasiallisesti anna järjelleen läheskään yhtä suurta painoarvoa kuin tunteilleen, ja tämän tiedetään synnyttävän erilaisia ajatusvääristymiä, eli kognitiivisia vinoumia. Tässä videossa käsittelemme niistä yleisimpiä lyhyesti, jotta voisit tulla niistä tietoiseksi seuraavalla kerralla, kun törmäät niiden vaikutukseen omissa ajatuksissasi. Kognitiivisia vinoumia tutkitaan kognitiivisessa psykologiassa, ja mikäli haluat niistä kattavampaa ja monipuolisempaa tietoa, suosittelen etsimään sitä esimerkiksi yliopiston opiskelijoille tai psykologian ammattilaisille suunnatusta kirjallisuudesta. Lyhyessä videossa näiden meitä hämmentävien ajatustottumusten käsittely voi parhaimmillaankin olla vain pintapuolista, mutta se voi silti auttaa sinua ymmärtämään paremmin sitä, millaisia ajatusvinoumia itse kuljetat mukanasi. Tässä videossa käymme lyhyesti läpi 5 erilaista ajatusharhaa, eli kognitiivista vinoumaa. Aloitetaan. 1. Konformismi. Ihmisen taipumus pyrkiä muokkaamaan ajatteluaan ja sisäistä tiedonkäsittelyään kohti todellista tai kuviteltua sosiaalista normia. Tämä on yleistä, sillä sosiaalisista normeista poikkeaminen aiheuttaa häpeää, joka taas on negatiivisista tunteista yksi ihmistä eniten kahleissaan pitävä, sillä sen myöntäminen edes itselleen on usein työn ja tuskan takana. 2. Empatiakuilu. Taipumus aliarvioida tunteiden merkitystä suhteessa itseensä ja tai suhteessa muihin. Tämä on erityisen yleistä niillä ihmisillä, jotka uskovat voimansa järkeillä omat tunteensa pois. Vaikka tosiasiallisesti tämä johtaa siihen, että tunteet kasautuvat ja alkavat määrittää ihmisen toimintaa hänen tietoisen havainnointinsa ulkopuolella. Esimerkiksi jos näemme televisiossa jonkun, jota jännittää ja hän sen vuoksi sekoilee sanoissaan, saatamme uskoa, että itse samassa tilanteessa pystyisimme sivuuttamaan jännityksen tunteemme ja toimimaan rennosti. Sama pätee, kun näytämme ystävällemme videon, jossa jalkapalloa pelaava lapsemme onnistuu tekemään voittomaalin. Oletamme ystävämme olevan ylpeä lapsestamme ja onnellinen puolestamme, vaikka video saattaa yhtä hyvin aiheuttaa ystävässämme katkeruuden ja kateuden tunteita. 3. Kielteisyys- tai myönteisyysvinouma. Kielteisyysvinoumassa ihminen ajattelee, että kielteisillä asioilla, kuten epämiellyttävillä tunteilla, ajatuksilla tai traumaattisilla tapahtumilla on suurempi vaikutus häneen kuin positiivisilla asioilla. Tämä on yleistä esimerkiksi masennuspotilailla. Vaikutukset ovat kuitenkin tilannekohtaisia, eikä mitään yleistä linjaa voi vetää. Yhtä lailla myönteisyysvinouma tarkoittaa taipumusta muistaa miellyttäviä asioita paremmin kuin epämiellyttäviä. Margaret W. Matlinin ja David J. Stangin teoksessa The Pollyanna Principle havaittiin, että tiedostamattomalla tai alitajuisella tasolla mieli pyrkii keskittymään enemmän positiivisiin ja tietoisemmalla tasolla enemmän negatiivisiin asioihin. 4. Sädekehävaikutus. Sädekehävaikutus tarkoittaa sitä, että kun jollain kohteella on jokin havaittavissa oleva myönteinen tai myönteiseksi koettu ominaisuus, siihen liitetään myös muita positiivisia asioita. Tätä ilmiötä sen negatiivisessa merkityksessä kutsutaan stigmatisoitumiseksi. Ihminen siis helposti jakaa ihmiset joko myönteisiin tai kielteisiin tällaisen sädekehä- tai stigmavaikutuksen perusteella. Onkin mielenkiintoista, että esimerkiksi julkisuuden henkilöt usein tasapainoilevat näiden kahden vaikutuksen välimaastossa. Myös mainostajat hyödyntävät sädekehävaikutusta pyrkimällä liittämään tuotteisiinsa positiivisia ominaisuuksia. Toisaalta saatamme pitää ihmistä älykkäänä, jos hänellä on silmälasit, tai johtajia pätevinä ja älykkäinä, koska he ovat saavuttaneet korkean aseman. 5. Yksimielisyysharha.
Taipumus projisoida eli heijastella omat uskomuksensa muihin, eli yksilö saattaa ajatella, että kaikki hänen ympärillään ajattelevat samalla tavalla kuin hän itse. Tämä on eräällä tapaa aiemmin mainitun konformismin vastakohta, ja se on yleistä esimerkiksi politiikassa. Kun yksilö ymmärtää, ettei hänen kuvittelemaansa konsensusta, eli yhteistä, yksimielistä näkökulmaa, olekaan olemassa, hän alkaa ajatella, että ne, jotka paljastuvat hänen kuvitteellisen yksimielisyytensä kanssa vastakkaisen mielipiteen omaaviksi ryhmän jäseniksi, ovat väärässä. Mitkä näistä ajatusharhoista ovat sellaisia, jotka tunnistat omasta elämästäsi? Entä mitkä ovat sellaisia, jotka voit nähdä ympärilläsi? Kerro kommenteissa.